Sammutetaanpas tuo ääniefekti. En ole metsuri, mutta puuta pitäisi sahata ja polttopuita tehdä talveksi. Ja jos aikoo tietää metsurin työstä jotakin, niin kannattaa ruveta joksikin aikaa metsuriksi tai vaikka polttopuun tekoon. Tuli tuossa mieleen polttopuita tehdessä, että ihan niin kuin olisi alkanut tulla semmoisia ajatuksia, että mitenkä tullaan tuntemaan erilaisia tilanteita, erilaisia ihmisiä ja erilaisten ihmisten tilanteita elämässä. Ja täällä nyt olen tehnyt eläkepäivien kuluksi niin pihatöitä ja polttopuuasiaa pitää ajatella kanssa, kun talvi on tulossa ja talossa on takka. Ja sen takia on hyvä ottaa moottorisaha ja alkaa perehtyä moottorisahan toimintaan. Joskus pienenä nuorena poikana kotona maalla ollessa asuessani tuli moottorisahaa jo käytettyä, mutta on ollut pitkiä aikoja, ettei ole tullut moottorisahaan koskettuakaan. Ja nyt se on taas ajankohtaista ja siinä oppii taas uusia asioita ja muistuu mieleen vanhoja asioita myöskin, jotka on joskus oppinut. Pitää terottaa sahan terää ja tankata bensaa ja tankata teräketjuöljyä ja milloin mitäkin. Ja näitä asioita pitää käytännössä tehdä ja niitä saa muistaa ja miettiä. Ja se, että minkä takia nyt tällaista videota teen, niin tuossa sahellessa puita niin alkoi elämään tämmöinen ajatus, että meidän kaikkien elämään on ja problematiikkaa on tullut tutustumaan eräs mies aikanaan, joka on aika merkittävässä asemassa ollut ihmisen tässä maan päällä elämisen problematiikassa jo alusta lähtien. Hän nimittäin oli tämä, joka ihmisen aikanaan loi. Näin se sanoo. Kirja, josta olen paljon saanut opetella ja oppia uusia asioita tässä viimeisten 10 vuosien aikana. 30-vuotiaana, kun kohtasin tämän miehen henkilökohtaisesti ja täytyy tarkistaa välillä, että kamera käy. Ja kohtasin tämän miehen henkilökohtaisesti ja hänen asemansa minun elämässäni tuli ratkaisevasti muuttumaan ja hän alkoi sitten tätä ihmisen problematiikkaa minun kanssani niin kuin avaamaan ja käymään läpi ja niitä on tässä vuosikymmeniä sitten käynyt läpi näitä asioita hänen kanssaan ja omaa historiaani ja omaa elämän varrella opittua ja semmoista myöskin, että mistä kannattaa luopua ja mikä ei enää ole ajankohtaista tai tarpeellista omassa elämässä. Ja elämä on semmoinen kasvuprosessi ja me kasvamme täällä tavalla tai toisella ja suuntaan tai toiseen koko elämämme. Ja sillä tavalla on hyvä tämmöisen asiantuntijan kanssa käydä näitä asioita läpi. Asiantuntija, joka on minut ja meidät suunnitellut ihmiseksi ja suunnitellut sen, että miten tämä ihmisen muun muassa anatomia, sielu, henki, koko tämä olemus, miten se toimii ja miten se on viisaasti suunniteltu, miten se on viisaasti alun perin alulle laitettu.
Tietysti on paljon ajan saatossa muuttunut siitä. Ihmiskunta on muuttunut ja ihmiskunnan olosuhteet ovat muuttuneet moneen kertaan. Mutta tämä mies tuntee kaikki nämä olosuhteet, tuntee kaikki nämä muutokset, tuntee kaiken ja tietää kaiken. Hän on sellainen viisaus, jota kenelläkään ihmisellä ei ole. Ja se, kenestä puhun, on tietysti meidän Jumalamme ja meidän luojamme. Ja hän tuli tänne maan päälle, Isä Jumala lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen meidän vapahtajaksemme, koska hän tiesi, että ihmiskunta jo siellä alussa lankesi syntiin ja joutui eroon Jumalasta. Ja Jeesus tuli palauttamaan tämän yhteyden Isä Jumalan kanssa. Ja hän teki sen kärsimällä meidän puolestamme ja teki sen sellaisella tavalla, joka meitä puhuttelee tänäkin päivänä. Ja itse en tähän Raamatun totuuteen uskonut 30 vuoteen sillä tavalla. En siitä piitannut enkä välittänyt, mutta sitten tuli elämässä semmoisia tilanteita, että alkoi miettimään, että onko elämässä ja olemassa jotakin muuta kuin se, mitä minä näillä fyysisillä silmilläni näen. Oltiin lähellä kuolemaa erässä tilanteessa ja tällaisten tilanteiden kautta ihminen alkaa miettimään syvemmin sitä, että mikä tämä elämän tarkoitus on ja mitenkä tämä elämä oikein on niin kuin suunniteltu ja ajateltu ja mitä sitten kun tämä maallinen elo päättyy, niin mitä sen jälkeen. Ja tässä yhdessä henkilössä tämä kaikki on ratkaistu ja me voimme turvallisesti luottaa tähän ratkaisuun ja ottaa sen jokainen omaksemme, jos niin haluamme ja koemme. Siihen riittää vain yksi tai muutama sana. Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Ja kun me tämän lausumme ja kun me tämän uskossa myöskin omaksumme ja otamme vastaan niin kuin Jumalan sanana, niin tämä Jumalan sana muuttaa meidän käsityksemme tästä Jumalasta ja myös itsestämme. Ja me alamme nähdä, että me tarvitsemme tällaista pelastajaa jokainen, joka päivä, joka hetki, ja hän on valmis ottamaan meidät vastaan juuri sellaisena kuin olemme. Olemmepa sitten millaisia ihmisinä tahansa, olemme tehneet mitä tahansa tai jättäneet tekemättä mitä tahansa. Nämä kaikki asiat on ratkaistu siellä Golgatan ristillä. Ja kun me omaksumme tämän, niin silloin me pelastumme ja me saamme uskossa luottaa siihen, että niin tässä ajassa olevat asiat kuin tulevaisuudessa, eli kuoleman jälkeisessä elämässä, kaikki on ratkaistu. Ja me saamme siihen luottaa ja saamme sitten elää uskossa häneen, tähän Jumalaan, Isään, Poikaan, Pyhän Henkeen ja lausua sen rukouksen, että Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin olemme anteeksi antaneet niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ole siunattu Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeen. Amen.